Atte Varsta. Olen head coach. Yrittäjäperheestä, alun perin keravalaisia, kolmannen polven keravalaisia, nykyisiä järvenpääläisiä. Kaksinaamaisuutta. Mä oon hyvä Elvis historiassa. Jäätelön syönti joka ilta. Rantaa, lämpöä, palmuja. Rauhaa, rehellisyyttä, suomalaisuutta. Rehellistä työnteosta, ahkeruudesta ja uskoutumisesta omalle asialle. Mä oon valmistumisen jälkeen ollut pitkään korporaatiomaailmassa, isoissa suomalaisissa yrityksissä, kansainvälisissä mainostoimistoissa ja nyt sitten viimeiset 10 vuotta ollut yrittäjänä, sijoittajana ja osakkaana startupeissa ja yrityksissä ja tehnyt tässä pari exittiä ja nyt 1,5 vuotta myöskin yrittäjyyden ohella täällä Haakaheliassa yrittäjyyden lehtorina. Mä sanoisin, että yksi ylpeä hetki on se, että mä aikanaan tein S-ryhmän brändistrategian ja brändiarkkitehtuuri, joka on edelleen voimassa vuonna 2003 tämä on tehty. Paras hetki on aina demo day, kun opiskelijat valmistuu ja saavat hyvää palautetta ja näkevät, että oma idea kantaa ja elämä alkaa siitä.